salamat, joita pikkasen esittelen teille. Elikkä välähdysputki on suojattu nyt tuollaisella lasikuvulla, mutta siitä huolimatta sitä kannattaa varoa, erityisesti kun se on lämmin käytön jälkeen. Siellä on myöskin ohjausvalona nyt ledi, pienikokoinen, mutta tehokas. Värilämpötilaltaan noin 3000 kelviiniä. Sitten säädöt ei ole enää tuolla sivussa niin kuin edellisessä malleissa, vaan täällä takana ja täysin tämmöinen elektroninen. Siellä on näyttö ja säätönuppi ja menuja, joita käymme tuossa kohta läpi. Meillä näitä salamoja on kahta tyyppiä, tämmöinen 400 ja sitten 600, jossa on mahdollisuutena myöskin akkukäyttö, mutta siihen on myös olemassa verkkolaite. Käyttöliittymältään ne ovat melko lailla samanlaisia. Käydään hieman läpi tätä käyttöä. Eli Bowensin kiinnitys, niin kuin vanhoissakin salmoissa, ja suojakupu irti, vapautus salppaa painamalla. Ja sitten kannattaa nämä isot valonmuokkaimet pistää tuossa lattialla kiinni. Katso, että nuo kolot ovat noiden pykälien kohdalla, ja napsauttaa se, jolloin se on kiinni siinä. Ja noin. Tätä ei kannata hampaatirvessä vetää kiinni, vaan niin, että se pysyy siinä, koska siinä on tuollainen lukitus. Ja sitten vaan virtajohto paikalle. Tämä on näissä uusissa hieman tiukka, mutta painamalla sen pohjaan. Käydään tätä uusien salamojen käyttöliittymää hieman läpi. Sieltä löytyy virtakytkin. Ja kun salama käynnistetään, sieltä latautuu ohjelmisto, joka hieman aikaa kestää se latautuminen. Sieltä löytyy testinappula, jolla me saadaan väläytettyä salama. Tässä näytössä meillä on isolla tuo salaman teho. Sitten siellä yläkulmassa on radiokanava ja salamaryhmä. Siellä myöskin näkyy tuo synkronointi, joka NOR tarkoittaa, että se on normaali synkronointi siellä. Siellä on erilaiset menut. Tuo tehon säätö tapahtuu siten, että sitä kierretään tätä nuppia. Ja tämä nupin kiertäminen säätää 1/10 aukon verran sitä salamaa. Mutta kun tuota painetaan ja se tulee vihreäksi, niin se säätää aukon verran. Ja sitten se täytyy kuitata. Sitten nämä menut. Ykkösessä, menu ykkösessä on toi beep, joka ilmoittaa sen, että salama on valmis. Sieltä löytyy myöskin tuo synkronointi, joka pitää olla tuolla normaalilla. Sitten löytyy mallivalo tai ohjausvalon nimellä. Siellä on kaksi asentoa. Pro, jolla ohjausvalon teho säätyy samassa suhteessa kuin salaman teho, tai sitten tämä, jossa on numeroita, joita numeroita voi säätää tästä, niin siellä on 9 asti ja se säätää suoraan sen mallivalon tehoa. 9, kun siellä on, niin se on suurimmillaan. Sitten lisää näitä menuja. Täältä löytyy tämä kakkosmenu, jossa on tärkeimpänä se, että tuo TTL on F asennossa, jotta tuo meidän lähetin pelaa tämän kanssa. Kolmosmenussa ei ole mitään sellaista, jota normaalissa käytössä tarvitsisi käyttää. Samoin kuin nelosmenussa. Siellä on sitten kyllä tuo orjasalamatoiminta, mutta näitä ei kannata sillä käyttää. Seuraavaksi käymme läpi salamojen etäsäätämistä. Meillä on tällainen lähetinyksikkö, joka tulee kameran päälle, ja se saadaan päälle
Meillä on täällä kytkin, jossa on menu kautta power, ja painamalla sitä pidempään, niin käynnistyy toi ohjelmisto. Siellä on myöskin sitten kameramerkki, jota voidaan vaihtaa tästä siihen omaan kameraan sopivaksi tästä kamerapainikkeesta. Sitten tuo tehon säätäminen niin tapahtuu siten, että täällä on nämä ryhmät A, B ja C, joka vastaa sitten täällä salamassa olevaa ryhmää. Ja nyt kun me halutaan säätää tätä A-ryhmää, niin meillä on tässä tämä säätöpyörä, niin me painetaan sitä, niin se tulee vihreäksi toi teho. Ja sitten kun me lähdetään tästä säätämään tästä pyörästä, niin tehot muuttuu tuossa salamassa. Ja sitten kun me halutaan painetaan siitä uudestaan, niin se kuittautuu tuonne ja me voidaan vaihtaa sitä ryhmää nyt B:ksi ja taas painetaan tuosta, me voidaan säätää B-ryhmää tällä tavoin. Ja tuo vaan huolehditaan, että tuo kanava on sama 6, mikä noissa meidän salamoissakin on säädetty, ja se kanava saadaan vaihdettua tuosta CH-näppäimestä. Täällä on myöskin testinäppäin, jolla me saadaan salamat välähtämään. Sitten meillä on kaksi näistä salamoista on tämmöisiä 610, jotka on pikkasen tehokkaampia, mutta suurin ero näissä on, että näissä on akku mukana ja akku voidaan ottaa pois siitä ja pistää sitten erikseen latautumaan. Ja jos ei tarvetta ole akun kanssa käyttää, niin meillä on siihen myöskin olemassa tämmöinen erillinen poveri, joka voidaan laittaa sinne. Samalla tästä tulee silloin ihan samanlainen kuin tuosta. Virtajohto pistetään tuonne ja tämä laite pistetään päälle tuosta. Akun kanssa tämä laite pistetään päälle painamalla tuota virtakytkintä. Se käynnistää ohjelmista. Ja muuten tämä toimii suunnilleen samalla lailla kuin nuo toisetkin salamat. Samat toiminnallisuudet niissä. Kannattaa katsoa, että nämä on myöskin kanavalla 6. Ja näissä noi ryhmät on C ja D sitten. Meillä on kuitenkin mahdollisuus käyttää niitä vanhoja trikkereitä näissä hommassa näidenkin salamojen kanssa. Eli meillä on tässä se vanha trikkeri, joka saadaan, otetaan tästä tämä pienempi plugi esille ja täällä on tämä sync-pistoke, niin nyt me saadaan tällä tuota synkronoitua, mutta silloin tehon säädöt pitää tehdä täältä manuaalisesti. Seuraavaksi käydään läpi näiden laitteiden akkujen lataamista. Eli meillä tässä lähetin trikkeriyksikössä on akku ja sen kapasiteetin voi nähdä tuolta oikeasta yläkulmasta. Ja jos se on vain pari pykälää siinä, niin se käytön jälkeen kannattaa pistää lataukseen. Lataaminen tapahtuu tämmöisellä normaalilla USB-laturilla ja siinä on liitin, joka löytyy paikka sille tuon kumiläpyskän takaa ja sinne vaan pistetään ja jätetään lataamaan. Ja sitten seuraava, joka tulee käyttämään tätä studioon, niin ottaa sen latauksesta pois. Tuon uuden akkukäyttöisen salaman akkupaketin lataamisesta seuraavia ohjeita. Täällä akkupaketissa on tällainen check-näppäin ja sitä painamalla näkee, mikä sen kapasiteetti on. Ja tässäkin, jos on tuolla 2 tai 1 pykälää käytön jälkeen, niin se tulee laittaa lataukseen ja meillä on tällainen latauslaite erillinen, jonka
plugi tulee tuohon kiinni. Ja jätetään se lataukseen ja seuraava käyttäjä ottaa sen latauksesta pois. Mutta jos tapahtuu sillä tavalla, että kesken kuvaamisen tuo akku loppuu, niin salmoja pystyy edelleen käyttämään, koska siellä on sitten akun paikalle menevä erillinen virtayksikkö, jolla voi jatkaa kuvaamista.